tässä morjesta. Ja tervetuloa seuraava Suhteen telijakson pari. Jos ei nämä Suhteen telijaksot ole teille ennestään tuttuja, niin näissähän on siis se idea, että me joka jaksossa otetaan aina erilaisia aseita, ammutaan niillä aseilla ja samalla käydään läpi totta kai sen kyseisen aseen ominaisuuksia, mutta ennen kaikkea käydään läpi sitä, että mitä siihen kyseiseen aseeseen, asemalliin tai asetyyppiin liittyy sellaista, mikä olisi hyvä tietää. Eli jos siinä aseessa on jotain erityispiirteitä, ampuma teknisesti jotain asioita, mitä tarvii ottaa huomioon, tai jotain tuommoista, mikä vaikuttaa siihen, että miten sen tyyppistä asetta ajetaan mahdollisimman tehokkaasti, niin käydään niitä myös läpi siinä videolla. Eli nämä Suhteen tellit on sekä tämmöisiä niin kuin aseiden koeammuntoja, että ennen kaikkea ne on niin kuin ampumatekniikkaa käsitteleviä videoita. Mutta sen pidemmittä puhetta, niin mennään tämän päivän aseeseen. Ja se, millä tänään ammutaan, niin kuin otsikkokin kertoo, niin olisi Suomen poliisin palvelusase, tämänhetkinen palvelusase. Mutta semmoinen disclaimeri heti tähän alkuun, että tuo otsikko tietyllä tapaa on ihan vähän harhaanjohtava, koska Suomen poliisin virallinen palvelusasehan tällä hetkellä on Valtterin P99Q, mutta se, millä me ammutaan tänään, niin on Valtterin P99QA. Eli tämä on tosi pitkälti sama ase. Tässä on vastaavat hallintalaitteet, tässä on vastaavan tuntunen laukaisu, tämä on vastaavan kokoinen, sama valmistaja, sama malliperhe, vastaavat tähtäimet, mutta tässä on pari tosi pientä eroa, minkä takia tämä ei ole P99Q, vaan tämä on P99QA. Ja ne liittyy siihen, että tässä on ihan vähän erilainen laukaisutuntuma, ei käytännössä vaikuta yhtään mihinkään, mutta siis jos oikein lähdet tunnustelemaan, niin huomaat, että niissä on ihan vähän eroa, mutta käytännössä ihan sama juttu. Ja sen lisäksi tämä on tältä alarungon kooltaan ihan vähän erilainen. Mutta muuten niin tämä on käytännössä identtinen ase Suomen poliisin palveluspistoolin kanssa. Niin sen takia ajattelin, että me voidaan tänään käydä läpi tätä asetta, ampua tällä ja samalla käydä läpi, että mitä erityispiirteitä esimerkiksi poliisin aseenkäyttötekniikassa on, mitkä liittyy tähän asetyyppiin. Eli nykyäänhän esimerkiksi lippaanvaihoissa on ihan merkittävää eroa verrattuna aiempaan silloin, kun oli eri asemallit käytössä, niin sen takia käydään niitä tänään tämän kyseisen aseen kanssa läpi. Mutta ne erot tosiaan tämän P99QA ja P99Q välillä on ihan minimaaliset, niin ei aiheuta sinällään toimenpiteitä tämän koeammunnan ja harjoittelun näkökulmasta. Mutta sen pidemmittä puhetta, niin kuin kaikissa näissä meillä Suhteen telijaksoissa, niin näissähän on ajatus se, että vähemmän puhetta, enemmän ammuntaa, tai vähemmän äidinkieltä, enemmän amuntaa, niin kuin erässä laitoksessa palautteessa on joskus kuulema, urbani legenda sanoo, näin on sanottu, niin puhutaan vähän vähemmän ja ammutaan vähän enemmän. Ja aloitetaan ihan heti kärkeen sillä, että ammutaan muutama laukaus tällä Valtteri P99 ja lähdetään siitä sitten liikenteeseen. Ihan ensimmäisenä, kun tämän aseen ottaa käteen, niin tästähän huomaa sen, minkä kaikista näistä NS-tuppervaara-aseista, eli jos se on muovinen alarunko, niin huomaa sen, että tämä on aika köykäinen. Tässä ei tule semmoista niin kuin fiilistä, että okei, nyt tuli oikein kunnon ase taloon, vaan tämä on enemmän vähän semmoinen, niin kuin, voisi sanoa lelumainen, mutta se ei liity pelkästään tähän aseeseen, vaan ihan kaikkiin näihin tuppervaara-aseisiin, missä on tuo muovinen alarunko. Ja se on ihan ok. Koska se tarkoittaa sitä, että kun me ollaan saatu muovinen alarunko tähän, niin tämä on kevyempi, jolloin tämä on mukavampi kantaa. Ja fakta on se, että työkäytössä asetta kannetaan ihan älyttömän paljon enemmän kuin mitä sitä käytetään siihen itse ampumiseen. Niin se keveys, niin ei se oikeasti ole pelkästään huono asia. Mutta ladataan sitä ja aloitetaan sitten. Eli tämähän ladataan ihan samalla tavalla kuin mikä tahansa puoliautomaattipistooli lähestulkoon ladattaisiin. Eli lipas sisään, liikkuvat taakse ja irrotus. Eli lipas tuonne kahvan sisään, luistista kiinni, veto taaksepäin ja irrotus. Niin nyt meillä on se ase ladattu. Tässähän ei ole mitään varmistimia, eli tämä on hyvin samantyyppinen kuin mikä tahansa muu moderni palveluspistooli siinä mielessä, että tässä ei ole ulkoisia varmistimia. Meillä on peukalovarmistinta, meillä ei ole kahvavarmistinta, meillä ei ole minkään tyyppisiä varmistimia, vaan nyt kun me ollaan ladattu tämä ase, niin ainoa mitä meidän tällä tarvii tehdä, niin on vetää koukusta, niin kuulaa tulee. Mutta ammutaan pari laukausta ja katsotaan, mitä se sanoo. Kylläpä se. Ensimmäisellä laukauksella jotenkin heti tämä ergonomia pisti silmään, nousee tosi voimakkaasti pystyyn, mutta otetaan vähän parempi ote ja katsotaan mitä se sitten saa. Noin, heti paljon paremmin hallittavissa. Tämä on muotoilultaan hyvin erilainen kuin moni muu ase, etenkin jos puhutaan, kun me esimerkiksi paljon ammun klokeilla ja vastaavilla tämmöisillä pistooleilla, niin tämä on ergonomiltaan hyvin erilainen kuin se, jolloin heti kun tämän ottaa käteen, niin on vähän alkuun vähän ehkä vaikea löytää siitä sitä ampumatuntumaa, mutta ei tämä missään tapauksessa siis mitenkään huono ole, tämä ergonomia. Ehkä vähän tämmöinen saippuapala-meininki, mutta
ei missään tapauksessa ihan mikään niin kuin semmoinen, että heti tulisi semmoinen olo, että tästä ei saa hyvää otetta. Tällähän pystyy ampumaan ihan samanlaisella kahden käden otteella kuin kaikilla muillakin moderneilla palveluspistoolilla. Eli tukikäsi tänne kahvalla niin ylös kuin saatte ja peukalot maalia kohti. Toki tämän tyyppinen tämmöinen aika kompakti, pieni tai tämmöinen keskikokoinen, voisi sanoa, palveluspistooli, niin näissähän on myös täysin mahdollista ampua peukalot ristissä ihan niin kuin revolverillakin, mutta se aiheuttaa tässä sen, että jos me laitetaan tämä peukalo, asekäden peukalo tänne alle, ja sen jälkeen lähdetään tähän kietomaan tätä toista kättä päälle ja ympärille, niin tämä peukalo irrottaa tuon mun otteen tuosta kahvasta. Ja se on vähän pistoliammunnassa, niin ei hirveän hyvä juttu. Niin sen takia pyrittäisiin siihen, että nostetaan tämä asekäden peukalo alta pois, että saadaan tämä tukikäsi tänne kahvaa ihan kokonaisuudessaan kiinni. Ja mielellään vielä niin ylös sinne kahvalle, vaikka mahdollista, niin se auttaa tuohon rekyylihallintaan ihan merkittävästi. Tähtäimet tässä on hyvin palveluspistoli tyyppisesti, niin meillä on tritium-tähtäimet, eli ihan normaali etutähtäin ja takatähtäin niin kuin missä tahansa pistoolissa. Mutta täällä on täplät, sekä etutähtäimessä että takatähtäimessä on molemmissa täplät. Eli eessä yksi ja sitten takatähtäimessä kaksi, hahlo molemmissa reunoissa. Ja näiden ideahan on se, että kun sulla on tritium-tähtäimet, niin sä pystyt myös hämäräolosuhteissa, jopa ihan pimeäolosuhteissa tähtäämään sillä aseella edelleen, koska ne tähtäimet hohtaa pimeässä. Eli ne kerää valoa itsensä ja sitten kun valo-olosuhteet on huonot, niin ne hohtaa, jolloin se ei näe ne täplät, vaikka olisi kuinka pimeä. Tämä on teoriassa ihan hyvä juttu, että se näe ne huonommassakin valo-olosuhteissa, mutta jos puhutaan työaseen käytöstä, niin kysymys kuuluu, että jos on niin pimeätä, että se et näe näitä tähtäimiä, niin miten se pystyt tunnistamaan maalin? Tai miten se pystyt tekemään hyviä ampumapäätöksiä? Jolloin todennäköisesti, jotta me pystytään sitä asetta käyttämään, niin meillä on jonkinlainen valasin käytössä. Ja yleensä, lähes poikkeuksetta, niin sehän on jonkinlainen käsivalasin, jos puhutaan perus ihan riviaseen käytöstä. Niin kun meillä on käsivalasin ja nyt me valastaan sillä käsivalasimella sitä kohdetta, niin samalla ne valaistuu kyllä ne tähtäimetkin sen verran, että me todennäköisesti nähdään ne, vaikka ne olisi ihan umpi rautatähtäimet, että niissä ei olisi mitään tritiumia tai tämmöisiä. Se, missä tritiumit tulee hyötyyn, niin on se, että jos sulla on esimerkiksi aseeseen kiinnitettävä valo, niin nyt kun sulla on aseeseen kiinnitettävä valo, niin sehän valaisee sen kohteen, mutta se ei niin paljon valaise niitä tähtäimiä kuin se, että sä tätä aseen takaa käytät käsivalasinta. Niin semmoisessa tapauksessa ehkä, joo, tritiumeista voi olla joku hyöty. Mutta se huono puoli, mikä tritiumeissa on, niin jos sulla on tämmöiset tähtäimet, että sulla on takana molemmissa reunoissa täpät ja sulla on etutähtäimessä täppä, niin on täysin mahdollista, että ne linjaa väärin. Eli nehän pitäisi linjata siten, että sulla on, jos tämä on takatähtä, niin sulla on täällä ensimmäinen täppä, sitten sulla tulee tämä etutähtäimen täppä siihen väliin, ja sitten sulla on täällä oikeassa reunassa, mun oikeassa reunassa, niin on se toinen täppä. Eli nehän on silleen linjassa, niin kuin pistolin tähtäimen kuuluu olla. Mutta koska ne on vastaavat samannäköiset täpät, niin kiireissä huonolla otteella vedosta käsineet esim. Kädessä, varsinkin vähän osaamattomampi kaveri, niin saattaa linjata ne tällä tavalla. Tai tällä tavalla. Eli sulla on etutähtäin, takatähtäin, takatähtäin. Tai takatähtäin, takatähtäin, etutähtäin. Kun ne pitäisi olla takatähtäin, etutähtäin, takatähtäin. Niin sehän aiheuttaa sen, että joo, me tähtää sillä aseella kyllä, mulla on täpät kivasti rivissä, mutta ne ei olekaan siinä järjestyksessä nyt ne kuuluisi, jolloin vähänkään pidemmältä matkalta, siis aletaan puhua 5-7 metristä, ne osumat menee ohi koko maallista, johtuen siitä, että ne tähtäimet ei ole linjattu oikein. Jolloin tritiumeille on paikkansa, mutta ne ei missään tapauksessa tee autuaksi. Ja se kannattaa mieltää, että ihan niin kuin kaikissa muissakin teknisissä ratkaisuissa, niin myös niissä on omat huonot puolensa. Mutta se tästä oikeastaan turinnasta, niin ammutaan taas vähän lisää. Ammutaan tähän pari laukausta. Saadaan vähän tuntumaan tuohon laukaisuun. Tuo laukaisu on se, mitä on kritisoitu ehkä eniten valttereissa. Silloin kun tämä Suomen poliisin palvelusaseeksi tuli, niin se aiheutti aika paljon keskustelua siitä, että oikeasti tämä laukaisu ei ole mitenkään erityisen hyvä. Jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin mun mielestä tämä on aivan umpi paskalaukaisu. Verrattuna moneen kilpailijaan. On huonompiakin, mutta on ihan merkittävästi parempia, jotka on kuitenkin vastaavia palveluspistooleita kuin tämä. Mutta nyt kannattaa mieltää se ero, että näitä Valtterin P99-sarjalaisia, niin näitähän on, tai näitä Valtterin, voisi sanoa, 99-sarjan näköisiä aseita on muitakin kuin esimerkiksi tämä P99Q ja P99QA, vaan meillä on esimerkiksi PPQ ja muita vastaavia Valtterin palveluspistooleita, jossa se laukaisu taas on osassa aivan jäätävän hyvä.
Että on Walterin pistooleita, sekä palveluspistooleita, että enemmän sinne kilpapuolelle suunnattuja aseita, jopa metallirunkoisia, mutta ulkonäöltään samannäköisiä, joissa on laukaisut on ihan siis ilmiömäisen hyviä. Ihan siellä top kolmessa vastaavista aseista. Niin niitä ei pitäisi sotkea keskenään, mutta ongelma on se, että nämä näyttää samalta. Et kun sä katot tätä, sit sä katot jotain Walterin näitä enemmän paremmalla laukaisulla olevia aseita, niin ne on ulkonäöllisesti tismalleen samannäköisiä tai ainakin hyvin samankaltaisia. Jolloin ihmisellä tulee heti semmoinen ajatus, että jos mä sanon, että tässä on huono laukaisu, niin ajattelin, että no eihän ole, että mä oon ampunut tommosella, mutta se olikin joku näistä muista malleista. Mutta tämän P99QA:n ja P99Q:n, eli Suomen poliisin palveluspistoolin laukaisut, on hyvin samankaltaisia, ja ihan suoraan sanottuna ne on molemmat aivan paskoja. Mutta ammutaan muutama laukaisu, niin saadaan vähän tuntumaan siihen, että millainen se nyt tarkalleen ottaen on. Eli ongelmahan tässä ei ole se, että se on esimerkiksi, se olisi vaan raskas. Jota se on. Eli nyt jos me lähden tätä liipasimesta huomaatte, niin no en tiedä huomaatteko, mutta minä huomaan, että se on aika raskas. Mutta ennen kaikkea se, mikä siinä on ongelmallinen, niin se on pirun pitkä ja se on tosi tunnoton. Niin kuin huomasitte tuossa, ei tämä äskeinen vaan sitä edelleen laukaisi, mutta se laukaisi vähän niin kuin yllättä. Mä lähdin puristaa sitä liipasinta ja se sanoi yhtäkkiä vähän niin kuin pam. No, moni voisi sanoa, että semmoinen yllättävä laukaisu on ihan hyvä juttu, mutta ei se ole hyvä juttu silloin, kun puhutaan palveluspistollista. Kyllä siinä pitäisi olla siinä liipasimessa semmoinen tuntuma, että kun me puristetaan sitä liipasimesta, niin me tiedetään tasan tarkkaan, että lähtee laukeamaan. Tämä aseen kanssa niin ei niinkään. Jolloin tämä laukaisun tuntuma tai tämmöinen tunnottomuus on ehdottomasti yksi sen isoimpia huonoja puolia, kun otetaan huomioon se, että sillä aseella pitäisi ampua tahdonalaisesti ja tarkasti. Jos meillä on kaikki aika maailmassa vaan hakea hyvä tähtäinkuva ja lähteä kaikessa rauhassa puristamaan ja jossain vaiheessa sanoo pam, niin ei siinä ole mitään ongelmaa. Se kyllä saa puristettua puhtaasti. Mutta se, jos meidän pitäisi tehdä tahdonalaisia, tarkkoja, nopeita laukauksia, niin tämmöinen pitkä, tunnoton ja erityisen raskas liipasin, niin ei ole paras mahdollinen ampu. Mä aina sitä sanon, että se, että jos liipasi on raskas, eli laukaisu on raskas, eli siihen ei ole käyttää paljon voimaa siihen, että saat sen laukeamaan, ei se ole mikään ongelma, jos se on selkeä. Eli jos se on tosi selkeä tuntumalta, että missä siellä on etuveto, missä siinä on laukaisukynnys, miten se liipasin käyttäytyy, niin ei se raskaus ole mikään ongelma. Mutta jos se yhdistät raskauden ja semmoisen tunnottomuuden ja tässä vielä laukaisun tosi pitkän tuon vetopituuden, niin se ei välttämättä ole sitten niin hyvä yhdistelmä. Toinen mikä tässä on, niin on sitten tuo reseetti, eli kuinka pitkälle sun tarvii viedä liipasinta eteen, jotta sä pystyt puristamaan seuraavan laukauksen. Niin se on tässä myös aika pitkä. Nyt ammutaan eka laukaus, niin nyt jos katsotte, munhan tarvii viedä liipasinta noin eteen, ennen kuin se on uudestaan laukaisu valmissa. Sen jälkeen aseella pystyy ampumaan seuraavan laukauksen. Eli toi on tosi pitkä toi matka, mitä sun tarvii sitä liipasinta viedä eteen, jotta sä pystyt ampumaan sen seuraavan laukauksen. Onko se ongelmallinen? Niin varmaan voimankäytön näkökulmasta ei niinkään. Eli kun tehdään hallittuja yksittäisiä laukauksia, voimankäyttölaukauksia, niin ei varmaan ole mikään ihan niin kuin maailmanloppu tuo resetin pituus. Mutta hätävarjelutilanteessa, jossa sulla on kiire ampua nopeita perätkäisiä laukauksia saada se hyökkäys esimerkiksi pysähtymään, niin semmoisessa aivan varmasti on ongelma. Eli jokainen, joka on ampunut nopeita peräkkäisiä laukauksia, ymmärtää sen, että se liipasimen taaksepäin, eli se taakse vetäminen, niin ei ole itse asiassa siinä edes se juttu, vaan se liipasimen eteenpäin vieminen on vähintään yhtä tärkeä. Ja nyt, jos se on pitkä se matka, niin tekee siitä vähän hankalaa. Mutta se laukaisusta, eli ei ole missään tapauksessa mikään erityisen hyvä. Ainakaan itse en pidä sitä. Jos te tykkäätte, niin jokainen taplaa tyylillään. Itse en pidä siitä, että millainen toi laukaisu on. Lisää ominaisuuksia, mitä tästä aseesta löytyy, niin tässähän on myös vireenpoisto. Me ollaan joillain muillakin Shoot & Tell-jaksoissa puhuttu siitä, että aseessa on erilaisia vireenpoistoja. Ja tässä se vireenpoisto on sinällään vähän erilainen. Eli tämä ei, nyt jos mietitään yksi toimi, kaksi toimi pistoleita, niin niissähän vireenpoisto tarkoittaa sitä, että sä pystyt, jos sä poistat sen aseen vireistä, vaikka joku 92 perettä, sä poistat sen aseen vireistä, niin sä edelleen pystyt ampuun sillä sitten kaksitoimisesti. Eli sä poistat sen vireistä, jolloin se ei ole enää yksitoiminen, vaan se on kaksitoiminen. Jos se ei ole tuttu juttu, niin kattokaa se perettä 92 video suutten teille, niin siellä mä käyn tätä juttua läpi. Mutta tässä se vireenpoisto tarkoittaa sitä, että tässä aseen päällä on tämmöinen nappi tässä luistissa. Siitä kun mä painan, niin ase poistuu vireistä, mutta mitä se aiheuttaa, niin se poistaa sen vireistä kokonaan. Eli nyt jos mä vedän liipasimesta, niin mulla on kuulla pesässä ja mulla on lipas tuolla kiinni ja sielläkin on patruunoita, mutta mitä ei tapaa. Me voin vetää tuolta liipasimesta ja mitä ei tapaa. Eli se on poistettu vireistä ihan kokonaan. Eli ainoa, miten tällä pystyy nyt ampua, on se, että se viritetään manuaalisesti ja jatketaan ammuntaa. Eli vedetään luistista
ja ladataan se ase. Nyt jos siellä on patruuna pesässä, niin sehän aiheuttaa sen, että se patruuna lentää pellolle ja lippaasta tulee sen seuraava patruuna, jos lippaassa on patruunoita. Mutta toi on semmoinen ominaisuus, millä saadaan siitä aseesta tavallaan, vaikka se olisi ladattu, eli sulla on kuula pesässä ja lipas kiinni, niin virenpoistonapilla niin sä saat sitä täysin toiminta kunnottaa on kelvottoma sillä hetkellä. Onko hyödyllinen ominaisuus? Voi olla. Jossain käytössä varmasti voi olla. Peruskäytössä ei niinkään. Mutta ei tästä nyt ihan merkittävää haittaakaan ole, koska tämä virenpoisto on tässä aseen päällä. Ja tämä on vielä semmoinen tämä nappi, että ei tämä nyt todennäköisesti niinku vahingossa painu pohjaan, jolloin en myöskään näkisi itse, että siitä on oikeasti merkittävää haittaa. Ei ehkä merkittävää hyötyäkään peruskäyttäjälle, mutta jollekin voi olla. Mutta sitten peruskäyttäjälle taas ei ole ehkä sitä merkittävää haittaakaan siitä, jolloin jos semmoinen halutaan siihen laittaa, niin ok, laitetaan. Mitä sitten? Sen lisäksi totta kai viranomaiskäyttöä ajatellen tuo virepoistohan on hyvä, no, jonkun mielestä se voi olla hyvä sen takia, että sillä me pystytään päästämään se ase pois vireistä, sitten kun se on tyhjä, eli me ollaan otettu lipas pois, tyhjätty pesä, me poistetaan se vireistä ilman, että meidän tarvii ampua tyhjä laukausta. Ja erityisesti tästä on hyötyä silloin, jos se halutaan poistaa vireistä esim. Putsaamista tai purkamista varten. Ja se tehdään jossain muualla kuin esimerkiksi tälle rataolosuhteessa, jossa on toimisto- tai työtiloissa. Niin joo, se on ihan hyvä, että se pystytään poistamaan vireistä, jotta sitä, se ase päästään purkamaan turvallisesti, mutta itse kyllä argumentoisin sitä vasta, että jos on käyttäjä, joka ei kykene varmistamaan omaa aseen tyhjyyttä ennen sitä tyhjälaukausta, niin sillä ei ole kyllä minkäänlaista virkaa myöskään kantaa sitä asetta. Mutta me ei eletä täydellisessä maailmassa, jolloin siinä mielessä teknisenä vipstaakkelina siihen käyttötarkoitukseen, niin tuo virenpoisto on itse asiassa ihan hyvä ominaisuus. Mutta tämähän on mennyt ihan puhtaaksi lätinäksi, niin ammutaan pari laukausta. No ei ammuttu kuin yksi. Ase meni tyhjäksi. Eli nyt me on ampunut tämän aseen tyhjäksi, niin nyt tulee semmoinen juttu, mikä on itse asiassa hyvä asia, kun puhutaan tästä Walterin ergonomiasta ja käyttö näistä hallintalaitteista sekä sitten vastaavista muista aseista. Monissa saksalaisissa muissakin aseissa on tätä täysin samaa hallintalaiteergonomiaa. Eli miten tässä vaihdetaan lipas? Nyt kun me on ampunut sen aseen tyhjäksi, niin nythän mun pitäisi puottaa tältä vanhan lipas, syöttää uusi lipas sisään ja ladata se ase. Niin se voidaan tämän aseen kanssa tehdä useammalla eri tapaa. Perinteisestihan palveluspistollessa meiltä löytyy lippaanvapautin tältä kahvan vasemmalta puolelta tästä liipasimenkaaren tyvestä. Se on yleensä ihan nappi. Eli sitä painetaan, osa painaa sitä tukikäden peukalolla, mutta 99% painaa sitä asekäden peukalolla. No tässä ei vastaavaa nappia ole, vaan tässä löytyy lippaanvapautin salpa, joka löytyy sekä täältä liipasimenkaaren vasemmalta puolelta, että se löytyy täältä liipasimenkaaren oikealta puolelta. Mikä tietenkin mahdollistaa A sen, että riippumatta siitä, kumpi kätinen se käyttäjä on, niin se pystyy tekemään samat hallintaliikkeet tai manipulaatiot tähän aseeseen kuin kuka tahansa muukin. Mutta sen lisäksi se mahdollistaa tuohon lippaan vapauttamisen useampaa eri tapaa. Eli me voin nyt vapauttaa sen lippaan painamalla täältä etusormella tota salpaa, mikä löytyy tosta, niin painamalla sitä etusormella eli liipasisormella alas ja puottaa sen lippaa sitä kautta. Tämä on semmoinen aika yleinen tapa, miten porukka tekee sen. Tämän huono puoli on se, että nyt kun meillä on ase tosiaan hätälippaanvaihtotilanteessa, meillä on luisti takana ja näin, niin se ei ehkä ole niin iso ongelma, mutta nyt jos me halutaan vapauttaa se lipas sille, että meillä olisi ladattu ase, ja me lähden tosta painamaan sormella, niin kuin huomaatte, niin mun sormi on ihan älyttömän lähellä liipasinta. Hanskat kädessä, huonolla motoriikalla, jäätyneillä näpeillä, niin se on oikeasti mahdollisuus, että se sormi lipsahtaa tuonne liipasimelle. Nyt me painetaan kumminkin, me tuotetaan siihen voimaa, jolloin on semmoinen teoreettinen mahdollisuus, että me laukasta se ase, vaikka me ei haluta. Niin tämä liipasisormen käyttäminen on vähän niin ja näin. Osa sitä tekee, mutta vähän niin ja näin. Toinen vaihtoehto on käyttää siihen keskisormen, joka on ehkä vähän turvallisempi. Ehkä vähän, mutta hyvin pitkälti siinä on samat ongelmat. Eli me viedään tuonne sormi tuohon tosi lähelle liipasinta ja tuotetaan siihen voimaa, painetta ja mahdollisesti saatettaisiin lipsahtaa sinne liipasimen puolelle. Mutta se mikä tässä on tosi hyvä tässä keskisormen käytössä, niin se, että mun ampuma-ote ei muutu mihinkään. Eli nyt jos mietit, että mulla on korkea hyvä ampuma-ote tästä aseesta, mä painan tuosta keskisormella, niin mun ote ei muutu mihinkään. Jos mä painan etusormella, niin on mahdollista, että mä joudun vähän muljaamaan sitä otetta takaisin sinne otteelle, tai sinne niin kuin mahdollisimman ylös ja mahdollisimman oikeaan paikkaan, riippuen käsien koosta ja kaikenlaisista muista jutuista. Mutta tämä keskisormen käyttäminen mahdollistaa sen, että tätä ei tapahdu. Mutta sitten se tapa, mikä opetetaan Suomen poliisin puolella tällä hetkellä, niin on se, että ei käytetä näistä edellä mainitusta kumpaakaan, vaan käytetään siihen tukikättä.
Eli me ollaan ammuttu se ase tyhjäksi ja me halutaan nyt tehdä lippaan vaihto. Niin me tästä samalla, kun me lähdetään hakemaan vyöltä uutta lipasta, niin me tästä sviipataan peukalolla toi vipu alas ja vedetään se lipas sieltä pois. Nämä ei ole nyt jatkopalallisia lippaita, niin nämä on vähän vaikeita jopa vetää, mutta kyllä sekin onnistuu. Mutta ajatuksena on se, että tästä vaan sviipataan mennessä ja otetaan se lipas pois sieltä aseesta. Eli peukalolla alas ja samalla lipas pois. Niin kuin huomaatte, niin tämä kun on vieras tekniikka, niin tämä ei itse asiassa ole niin pomminvarma kuin mitä voisi kuvitella. Toki jos tässä käyttää kaiken ajan maailmassa ja vaan painovoimasta, niin kyllähän se tulee se lipas sieltä pois. Painovoima on meidän ystävä tossakin. Mutta toi sviippaushomma, niin toi on melkein semmonen, että tota pitäisi vähän reenata. Tai olla jatkopalalliset lippaat, mistä oikeasti saisi vähän jopa otetta. Näistä on nyt vaikea saada, kun siinä ei ole mitään pykälää, mistä napata. Mutta tämä on se, mikä opetetaan. Eli ase on ammuttu tyhjäksi, niin tuolta sviipataan samalla. Vanha lipas lähtee pois, tuodaan uusi lipas sisään ja homma jatkuu. Tuon hyvä puoli on tietenkin se, että jos se lipas jostain syystä on siellä jumissa, eli puhutaan häiriön poistosta, eli sulla on jonkinlainen tuplasyöttö tai muu siellä, ja sun tarvii saada se lipas sieltä ihan revittyä pois, niin tämä tavallaan toimintamalli toimii molempiin, sekä lippaanvaihtoa että häiriön poistoa. No niin, nyt me ollaan otettu vanha lipas sieltä pois, ja nyt syötetään sitten uusi lipas sisään. Nyt kun on valtteri kyseessä, niin me voidaan käyttää tässä luistivapautinta, mikä luistisalpa löytyy tästä, niin joko tukikäden peukalolla tai jos yllätte, niin sitähän pystyy käyttämään myös asekäden peukalolla. Eli lipas sisään, tosta joko painatte alaspäin tukikäden peukalolla tai painatte alaspäin asekäden peukalolla. Luisti menee eteen, pystytään jatkamaan toimintaa. Se on ensimmäinen vaihtoehto, eli käytetään tuota luistisalpaa jommalla kummalla peukalolla. Toinen on totta kai tämä ihan perinteinen palveluspistoolien malli, eli lipas sisään. Täältä takaa kiinni, vedetään taaksepäin ja päästetään irti, jatketaan toimintaa. Oikein toimiva tekniikka, tossa ei ole varsinaisesti mitään vikaa. Se, mitä tästä aseesta ei löydy, mutta poliisin P996 löytyy, niin siinähän löytyy rypytykset myös tuosta edestä. Eli kun lipas syötetään sisään, niin pystytään tästä luistin edestä manipuloimaan vetämällä taakse ja päästämällä irti. Eli se otetaan tuohon peukalon tuohon hankaan se luisti. Ja sitä manipuloidaan siitä vetämällä. Ja tätä täysin samaa tekniikkaa voi käyttää häiriönpoistossa, lippaanvaihdossa, ylipäätään aseen manipuloinnissa. Tässä kun ei niitä rypytyksiä ole, tässä on vaan tämmöinen pieni pykälä, niin tästä joutuu oikeasti ottaa ihan hyvä otteen, jotta sen saa niin kuin puristaa oikeasti ihan kunnolla, jotta sitä saa sitä luistia manipuloitua. Mutta tosiaan P96 ne rypytykset on, jolloin sitä pystyy käyttämään myös tätä edestä. Tätä ei kuitenkaan peruspoliisipuolella opeteta ymmärtääkseni, vaan se opetetaan nimenomaan manipuloimaan sitä luistia täältä takaa tälleen perinteiseen tyyliin, eli ihan tälleen apinaotteena. Kumpi on parempi tai mikä näistä on parempi? Onko se tukikäden peukalo, asekäden peukalo, peukalohankaote tuolta, apinaote täältä takaa vai mahdollisesti ehkä jopa peukalohankaote täältä takaa? Niin makuasioita. Itse edustan sitä koulukuntaa, että jos sulla on tarpeen opettaa isoja massoja kerralla, jotka ei välttämättä hirveästi reenaa, niin yksinkertainen on yleensä kaunista niin kauan, kun se ei haittaa mitään, että se tehdään yksinkertaisesti. Ja lippaan vaihossa tämä apinaote, niin ei se haittaa mitään, jolloin tässä tapauksessa niin on ihan toimiva tekniikka. Mutta ammutaan taas vähän lisää, niin saadaan vähän tuntumaa taas tähän, ettei mene puhtaasti latineksi. Noin. Siinä tuli muutama transitikio tehtyä, taulunvaihto, träkkää ihan hyvin. Ei tässä ole niin kuin aseen taululta toiseen viemiseen, niin ei itse en ainakaan koe, että tässä olisi mitään niin kuin merkittävää eroa mihinkään muuhunkaan vastaavaan aseeseen. Mutta nyt on ammuttu ase tyhjäksi, voi ottaa suoja pois, niin ei tarvitse koko ajan huutoa. Niin tässä on tosiaan Walterin P99QA, eli lähes identtinen ase Suomen poliisin palveluspistolin kanssa, joka on P99Q. Vastaavat ominaisuudet löytyy molemmista. Mitä me sitten loppujen lopuksi on tästä kyseisestä aseesta mieltä, niin suoraan sanottuna paljon parempiakin vaihtoehtoja on. En missään tapauksessa ole sitä mieltä, että Walterin P99Q tai tämä QA olisi mikään markkinoiden paras tai edes lähellekään markkinoiden paras palveluspistoli nykyään. Mutta huonomminkin voisi mennä. Eli tämä on kuitenkin ihan ok ammuttava. Tässä on ihan perustähtäimet. Lippaanvapautin on itse asiassa ihan hyvä. Toi tukikäden käyttäminen tuohon lippaanvapauttaminen selkeästi vaatii vähän reeniä, mutta se on ihan toimiva tekniikka silloin, kun on tämmöinen pidennetty luistisalpa tai lipassalpa, mikä löytyy tästä aseesta ja sekä siitä P996. Mutta tämä
hallintalaitteet tässä aseessa, sekä luistin vapauttimet molemmilla puolilla, että nuo lippaan vapauttimet molemmilla puolilla, liipasin kaarta, niin oikein hyvä ominaisuus. Laukaisu on oikeasti aika surkea, etenkin tuo resetti on oikeasti aika en hirveästi siitä välitä. Ja sen lisäksi, kun itse en tykkää tunnottomista laukaisuista, niin kuin tuossa aiemmin puhuttiin, me itse tykkää siitä, että se laukaisu on selkeä. Se on aivan sama, vaikka se on 9 kiloa, kunhan se on selkeä. Mutta tämä on tunnoton, niin en hirveästi välitä. Myönnettäkään toki, että en ole myöskään ampunut tällä aseella. Ne oli ensimmäiset laukaukset tällä kyseisellä aseella, niin 2, 3, 4 vuoteen jotain. Eli sinällään tämä on mulle käytännössä uusi tuttavuus siltä osin niin kuin ampumatuntuman näkökulmasta. Mutta parempiakin on, huonompiakin on, ainakin nämä on saatu halvalla. Eli siinä mielessä niin kai se jonkinlainen torjuntavoitto on sekin. Se mikä palvelusase sitten poliisille seuraavana tulee, niin sitähän me ei tiedetä. Mutta aika näyttää sitten sen. Markkinat on mennyt aika paljon eteenpäin, uusia malleja on tullut. Mutta pakko myöntää, syyttäkää mua sitten klokkiuskuvaisesta tai mitä ikinä. Niin Suomen poliisilla oli ennen tätä käytössä klokit, joka on tänä päivänäkin edelleen maailman paras palveluspistoon, mun mielestä. Jolloin se vaihto ei todellakaan mennyt parempaan suuntaan. Niin kuin se monesti ei mene. Mutta se oikeastaan tosta tällä kertaa. Eli nämä suhteentelijaksot on tosiaan tämmöisiä. Ammutaan, lätistää juttuja, ammutaan lisää ja käydään vähän tekniikkajuttuja läpi. Jos teillä tulee jotain kommentteja tai näkemyksiä tai ajatuksia joko tästä aseesta tai ylipäätään, niin voitte heittää niitä tuonne kommentteihin. Kannattaa muistaa se, että nämä on kaikki vaan mun mielipiteitä. Nämä ei ole mitään ehdottomia totuuksia. Jos te olette itse eri mieltä tai te omistatte vaikka tuon kyseisen aseen, niin älkää nyt lähtekö parikaadeille, vaan on ihan ok olla näistä asioista eri mieltä. Voitte heittää tuonne kommentteihin omia näkemyksiä. Jos ette ole vielä pistänyt kanavaa tilaukseen, niin laittakaa, koska meillä on tulossa tosi hyvää sisältöä viikoittain tästä hamaan tulevaisuuteen asti. Ja tästä tämä homma niin sanotusti vaan kiihtyy. Jolloin jos ette ole laittanut tilauksen, niin laittakaa nyt, tykkälkää videosta, kommentoikaa, mitä ikinä. Ja sitten muuta kuin mehän nähdään ensi kerralla.